Ei sitä näy. Mä kuvaan, vittu on mitään. No mä kuvaan kauemmin. Kuvaa maisemia. Mä pidän puhelinta sinne. Anna mulle tuulta. Eikö mulla on... Kiva kun mun räpäti ääni kuuluu taustalla. Tämä oli hyvä. Toimen äsken. Annako tuulta? Mitäs täällä? Kyllä ufoton maa. Siis tää näkyy sitten ihan, jos se tulee, niin tähän näin. Mä näen mun sinisen näytön tässä aikaisemmin. No... Toisia pitää näykkää. Ei mullakaan näy, kun nyt näkyy 2 valoa täältä Sama. kamerasta. Eihän se ole mitään vitun tornia. Mä näen jopa 3 valoa. 4. Mutta ne on niinku tää alle. Mut näettekö se nyt, se on kaukana jo?